Kuinka esiintyä videopuhelussa näyttäen olevasi asiantuntija, johtaja? Se on helppoa. Siirrytään kauemmas kamerasta. Ei näytetä vain naamaa. Ei näytetä pahimmassa tapauksessa alapuolelta, niin että ei ihaillaan leukaperiä, sieraimia. Siirrytään kauemmas kamerasta niin sanottuun sosiaaliseen tilaan, niin kuin kun puhuisit oikeassa elämässä jonkun kanssa. Näytetään navan yläpuolelta pään yläpuolelle. Ja nyt sinulla on tilaa heiluttaa käsiäsi, auttaen käsilläsi tehostamaan puhettasi. Sinä voit nyt käyttää käsiäsi muun muassa hyvää päivää, ei, tehdään noin tai pehmeämmin, tehdään näin. Älä pidä käsiä vain pöydän alla piilossa, älä pidä niitä vain pöydällä paikoillaan, vaan käytä käsiäsi hallitusti tehostamaan puhettasi. Eli kamera kauemmas, näytä yläkroppasi. Nyt sinä näytät, että olet rohkea, olet asiantuntija. Sinä otat sen psykologisen tilan, jonka johtaja ottaisi. Että hyvää päivää, mistä tänään keskustellaan. Näillä vinkkeillä pääset hyvään alkuun näyttämään, että olet asiantuntija ja videopuhelusi menevät paljon paremmin.